Istu itän viesiä! Suojaa päätä. No, ei hyvä. No mitä nyt? On suutari. On suutari. Hetko vaan. Sauhu hälvennettyä. Tää oli suutari taas. Tää on pikkupätkä omia. Saapol. Nopeet liikkeitä näyttäviin. Ei sikin. Vittu kun se yrittää, mutta kun ei se siis... Sammu taas. Nyt on enää niin lyhyt pätkä. Niin, mutta revi siitä teipialta esiin se. Ei kynsiä. On tossa. Ei, mutta... Ei se lankaapa on Tuolla. tuossa sisällä jo. Tossa se tynkä on. Kas silittää. Vittu kun tää kamera kuvaa koko ajan. Hei. Häh? Eikö tän nuussi? Ei. Eikö anna Ramille se? Sytkylanka ihan tän reunassa. Ei se osu ees siihen. Kuinka syy sisällä? Kato lasia. No ihan paskaksi! Ihan vituks tuulee! Ihan paskaksi! Niin oli väärinpäin se raketti. Tuli niinku tähän, se räjähti tässä kohtaa. Tuli vai? Tuli. Ai jaa. Hyvä.